Moikka kaikki katselijat, mie olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 12. Lego Indiana Jones 2 läpipeluun jaksoa. Ja viime kerralla me päästiin tää kadonneen aarteen metsästäjät loppuun asti ja lähdetäänpä nyt ihmettelemään mitä tapahtuu täällä Tuomion temppelissä. Ja joo, nauhoittelen tällä kertaa videota vähän aamummasta. Mä oon varmaan joka ikisessä jaksossa taas valittanut siitä, että mä en ikinä osaa nauhoittaa videoita silleen, niin kuin tiettäkö järkevästi päivällä, vaan mä nauhoitan niitä aina liian aikaisin tai liian myöhään. Ja nyt on taas ehkä vähän semmonen liian aikaisin. Tai no okei, mä sanoisin, että ei ole liian aikaisin. Ja joo, jota te ette nyt ole ihan kuistikolla, mitä täällä tapahtuu, koska tää peli ei taas taho ihan täysin seurata elokuvan juonta, niin Indi on täällä, mä en sano tämän paikan nimeä, koska mä sanoisin sen todennäköisesti väärin, Indi on täällä jossain, se on saanut käsinsä tuollaisen arvokkaan timantin, ja se yrittää myydä sitä näille tuttuun tapaan vastustajille. No vastustajat oli kuitenkin hieman eri mieltä asiasta. Siinä oikeassa elokuvassa ne myrkytti Indin ja yritti siten saada sen timantin, jahka ne oli ensin antaneet niinku väärennettyä rahaa sille siitä. Ja sitten tää Indi onnistui saamaan vastamyrkkyä ja nyt me paettiin tän meidän Willin kanssa. Tää on tosiaan tällainen joku oopperalaulaja, joka joutuu vähän vasten tahtoaan tähän seikkailuun. Mutta joo, lähdetäänpä katsomaan mitä täällä tapahtuu. Käytiin hakemassa tuolta tuommoinen vedettävä asia ja nyt voidaan Jonesilla totta kai vetää se. Meillä on tämmöset oikein hienot juhla-asut. Ja täältä tulee tää meidän Indin paras kaveri, tämmönen alaikäinen poika nimeltä Short Round, ja nyt tää Willy kaapattiin, ja meidän pitää lähteä ottamaan hänet takaisin. Tää mä muistan, siinä elokuvassahan tuo Willy vähän kritisoi, että herran jumala, sä käytät jotain alaikäisiä täällä sun niinku apuna ja mitä kaikkea. Mutta joo, täällä on tää Club Obi-Wan, jos ootte kattoneet Star Warsin, niin tiedätte varmasti viittauksen. Tässähän on tosiaan se hauska juttu, että Indiana Jones ja Star Wars-elokuvat on kummakin tehnyt siis tää Lucasfilms Ltd, eli ne on George Lucasin käsialaa molemmat. Ja se on hyvä, kun niillä on tietysti silloin, kun ne teki ne, niin samalla studiolla oli oikeudet käyttää myös näitä Star Wars-lisenssejä, niin siinä itse elokuvassakin mun mielestä löytyy tuo Club Obi-Wan. Että se on hyvä, kun löytyy aina muutamia Star Wars-aiheisia viittauksia. Ja joo, Short, mä en tiedä, onko sulla ajokorttia, mutta sä et osaa selvästikään ajaa. Mutta joo, tosiaan, meikäläisellä on tässä nyt ollut menossa koeviikko. Ja on muuten ollut siis ihan pahuksen stressaava koeviikko. Musta tuntuu, että mulle, tai siis ei vaan tunnu, vaan mä tiedän, että mulla ei kyllä niinku ikinä ollut tämmöstä samanlaista. Niinku, musta tuntuu, että, tai siis, niin, sekin mikä on outoa, niin minusta tuntuu vahvasti, että nämä kurssit ei ole ollut mitenkään normaalia vaikeampia. Ja mä oon osannut kyllä kaikki asiat, mutta mulla on siis tähän mennessä kerennyt nyt olemaan tai tähän mennessä mulla on kerennyt olla uskonnon koe, äikän koe, historian koe. Ja onkohan mulla vielä joku koe ollut? Pakko mulla on jotain olla ollut. Ei ainakaan heti tuu mieleen. Hetkinen, mitä ihmettä mulla olisi? No niin, nyt joo, ei ruveta miettimään, mä vaan pähkäilin tuota koko loppujaksoa, mutta kuitenkin. Mulla on ollut tässä nyt jo useampi koe, ja mä oon niistä saanut tähän mennessä uskonnon kokeen takaisin. Sain siitä 9 puokin, että se meni oikein hyvin. Mutta siis mä oon stressannut aivan kauheana niistä kokeista. Siis kaikkein pahin oli ehkä se uskonnon koe, koska siis se oli ensimmäinen koe tietysti, eli se on sinänsä ainakin mulle koeviikon eka koe on aina kaikkein pelottavin. Niin mulla se oli semmonen, että mä siis menin sinne kokeeseen ihan normaalisti. Sekin oli kans huvittavaa, kun mä olin siis, menen pyörällä aina kouluun, niin mulla sitten päätti puolivälissä matkaa lähteä ketjut. Meillä oli ennen uskonnon koetta semmonen puolen tunnin pituinen pohjatunti, jossa vielä vähän kerrattiin ja Ope syvensi jotain asioita. Niin mulla meni siitä puolet ohi, koska mä jouduin periaatteessa juoksemaan pyörän kanssa koululle, kun siinä ei ollut ketjuja. Että se ärsytti aavistuksen, ei aavistuksen vaan ihan älyttömän paljon. Ja sitten kuitenkin pääsin kouluun. Mennä sanoa, että pääsin kotiin, mutta ei, pääsin kouluun. Aloin tekemään normaalisti koetta. Ne kysymykset pärähti siihen ruudulle. Niin siis ekat 20 minuuttia mä vaan istuin paikalla ja katsoin sitä koetta, että ei, mä en osaa vastata yhtään mihinkään. Siinä oli semmonen monivalintatehtävä, sen mä ruksailin niinku suoraan. Sain siitä muuten hienosti kaikki oikein. Mut sitten siinä siis se koe oli semmonen, että siinä oli ensin monivalintatehtävä, sitten oli semmonen käsitteiden määrittelytehtävä, sitten oli 2 esseetä. Niin monivalinnan tein, sitten mä ryhdyin katsomaan niitä käsitteiden määrittelyjä. Mulle tuli siinä joku semmonen aivan täys blackout, että ei, mä en tiedä yhtään mitään näistä sanoista. Mikä on joku kirkolliskokous? Niinku aivan tämmöstä niinku, totta kai mä nyt tiedän nuo asiat, ja sitten kokeen lopuksi mä toki teinkin sen tehtävän, mutta että siinä alussa mulla oli semmoinen, mä vaan 20 minuuttia istuin ja tuitin, että ei ole totta, mä en saa tähän yhtään mitään.
voivotteli itselleni kaikki, että mä oon ihan umpisurkea tässä oppiaineessa ja vaikka uskonto on ollut mulle siis aina semmonen tosi vahva aine. No sitten kun mä olin sen kun parikymmentä minuuttia siinä voivotellut, niin mä totesin itselleni, että nyt Lare, loppuu tämmönen, älä valehtele itsellesi enää yhtään enempää, vaan ryhy hommiin. Rupesin kirjoittamaan ja sitten mulla menikin kivasti sen melko lailla tasan 2 tuntia kahteen esseeseen ja siihen nopean käsitteiden määrittelytehtävään. Ja 9 puukki tosiaan tuli, että kun en meni oikein mainiosti. Uskonto on kyllä tosi mukava oppiaine. Ennen lukiota mä en kyllä oikeastaan ikinä ollut syttynyt sille mitenkään sen erityisemmin. Kyllä mulla siis niinku yläasteella mulla itse asiassa on ollut aina uskonto 9. Tai ainakin se olisi pitänyt olla, siis sekin on kyllä niinku hyvä tarina, kun, tai no en mä tiedä tarina, mutta semmoinenkin huvittava juttu, että mulla siis oli 8 ja 7 luokalla. Mulla on uskontojen kokeiden keskiarvo silloinkin ollut aina 9. Ja sitten mä oon kuitenkin aina saanut jostain syystä todistukseen 8. Sitten 9 luokalla se ope oli vaan nostanut se 9. Se oli vähän semmonen ok, mikä homma. No, mä en valita. Mutta että kuitenkin uskonto on aina ollut siis semmonen, se on ollut semi-helppoa mulle, mutta ei mua oikeastaan ikinä niinku ennen lukiota kiinnostanut se. Mutta nyt lukiossa mulla kyllä nousi tosi niinku semmonen, että mä oon oikeasti kiinnostanut opiskella niitä asioita ja mä myös osaankin ne. Niinku ihan oikeasti silleen hyvin, että mulla on uskontojen kurssien keskiarvo 10. Pahoittelut tällainen pieni flexaaminen siihen väliin, mutta kuitenkin, se on, uskonto on kivaa, ja mulla on itse asiassa ensi syksynä uskonnon ylioppilaskirjoitukset. Se on toinen YO-kokeista, josta mä tavoittelen L, eli parasta mahdollista arvosanaa. Mutta joo, tosiaan tuohon yläasteeseen liittyen, niin mä voisinkin ottaa kommentteja tähän väliin. Mä oon vähän muuttanut tuota kommenttien lukutsydeemiä. Mä en välttämättäkään tuu nyt niinku, mä en tuu käymään ehkä ihan kaikkia kommentteja läpi niinku mä oon ennen lukenut, vaan mä oon poiminut muutamia täältä ja sitten mä katsoin, jos mulla jää vielä vähän lisäaikaa näiden poimittujen kommenttien jälkeen, niin mä vastailen sitten vielä muihinkin. Mutta totta kai saattaa siellä kommenttikentässä vastauksen jokaisen, mutta niin, tuohon yläasteeseen liittyen, siellä oli joku katsoja kysynyt, mä en tietenkään älyn ottaa sitä käyttäjä, niin mä ylös, mutta kuitenkin. Multa oli kysytty, että mitä valinnaisaineita mulla oli yläasteella, ja tuli mun mielestä tosi niinku mielenkiintoinen kysymys, hauskaa, että kysyttiin tämmöstä vähän niinku tarkempaa, eikä niinku aina niitä perus minkä ikäne oot, toki ei niissäkään mitään vikaa, mutta kuitenkin kiva kysymys. Ja mulla oli yläasteella meidän piti ottaa 3 valinnaisainetta, ja mulla se oli itse asiassa vaan 2, koska mulla oli automaattisena venäjä, koska mä oon lukenut sitä, tai aloitin sen jo 5-luokalla, ja sitä piti sitten jatkaa yläasteella. Apua, ääni meinaa vähän sen kuolla. Mutta niin, mulla oli venäjä. Sitten mulla oli tietotekniikka, joka oli muuten meidän koulussa vielä niinkin hienolla nimellä kuin ATK. Sitä ei sanota missään nimessä enää ATK:ksi, mutta meidän koulussa se oli ATK. Ja sitten mulla oli kotitalous. Eli venäjä, kotitalous ja tietotekniikka, jos näin voisi tiivistää vähän sen. Ja täytyy kyllä sanoa, että yläasteen valinnaisaineet oli se aika semmosia, että mä en oikeasti tykännyt siis en yhtään. Ne oli vaan niinku, Venäjä olisi ollut muuten ihan kivaa, jos mä olisin opiskellut sitä ala-asteella, ja jos meillä olisi ollut pikkasen innostavampi opettaja yläasteella, niin sitä olisi voinut tulla opiskeltuakin. Koska siinä oli se ongelma, että mun niin kuin mielenkiinto Venäjä-opiskelukohta oli valmiiksikin jo ihan täys 0, ja sitten vielä, että opettaja ei jaksa niin kuin innostaa yhtään, niin se ei kyllä ainakaan edes auttanut sitä asiaa. Että joo, semmonen homma. Ja sitten kotitalous, no se oli oikeastaan, se oli ihan kivaa. Mulle vaan sattui oikeasti hyvin ikävä ryhmä. Siellä ei oikein ollut ketään semmosia, joiden kanssa olisi niinku tullut silleen. Tai siis kyllä niinku tehtävät tuli tehtyä ja kaikki ruuat sai toki tehtyä, mutta että ei ollut oikein niinku semmosia varsinaisesti kavereita. Oli mulla muutama luokkalainen, joiden kanssa tietty sitten kerkesi jutellakin siinä samalla, mutta muuta oli vähän kyllä semmonen niinku, että meh. Ja tietotekniikka oli muuten oikein kivaa, mutta mä osasin ne kaikki asiat. Siis mä en legit oo oppinut mitään uutta yläasteen tietotekniikassa. Ainoa semmonen uusi asia, jonka mä oon siellä oppinut, oli tuo. Siis mä opin siellä ensimmäistä kertaa käyttämään tuota Google Sheetsia, eli taulukkolaskentaa, koska mä en ollut sitä niinku ikinä tehnyt aiemmin. Mut sekin on semmonen, että ei mitään niin vaikeaa, ettenkö ois voinut itse opiskella. Että se oli kyllä niinku yläasteen valinnaisaineet oli ainakin omalta osaltani vähän turhia. En oikein niistä välittänyt niin paljon. Toki siis se kotitalous oli kyllä niinku, jos pitäisi niistä paras sanoa, niin kotitalous oli kyllä ehdottomasti, koska ainakin oppi tekemään erilaisia ruokia. Ja pääsi tutustumaan kaikkiin ruokakulttuureihin ja mitä kaikkia meillä siellä olikaan. Mutta joo, tosiaan sitten mä kyselin viime jaksossa niitä etäopiskeluvinkkejä, niin niitä oli kans mukavasti tullut. Siellä oli muun muassa sellaisia sanottu, että kannattaa pitää Meet-tunneilla, jos on, tai mitä nyt Meetia tai mitä tahansa näitä niin kuin etäopiskelu
alustoja käyttääkään, niin että mikit kannattaa pitää pois päältä tuntien aikana ja kamerat myös. Ja joo, tuo on totta. Mulla itse asiassa ihan ensimmäinen, ihan eka meet-tunti, jossa mä oon ollut, se oli uskonnon miitti. Koska ja se oli niinku silloin, kun se etäopiskelu alkoi. Mulla oli just semmonen, niinku mä olin nukkunut viime yönä ihan himo huonosti, kun oli pitänyt kaikille kaverille selittää, että miten tää homma tulee toimimaan ja muuta vastaavaa. Niin mä sitten nukuin ihan naurettavan huonosti. Mä olin niinku aivan rätti väsynyt, ja sitten meikäläinen vetää sinne uskonnon miittiin, ja mulla oli tietysti luottanut kamera päälle, niin mä vaan nukun siellä sängyssä, silleen niinku hyvä, että silmät pysyy auki. Ja sit se OP, se ei sanonut sitä niinku suoraan, että pistäpä Lauri kamera kiinni, se oli vaan silleen, että ja kaikkien kannattaa sitten muuten myös varmistaa, että kamerat ja mikrofonit ovat kiinni, koska mun mielestä jollain oli jäänyt siellä myös mikki auki, niin siellä sitten oli kaikkea. Voi, että siis etäopiskelu on sinänsä niinku, jos teillä on muuten ollut tuommosia, ootte törmänneet tuommosiin etäopiskelun mokiin tai muuta vastaavaa, joita on sattunut, niin kirjoitelkaa niitä sinne kommenttikenttään, olisi ihan mukava kuulla. Koska se on kyllä niinku, se on aina parasta, kun sattuu tuommosia pieniä munauksia, niitä on aina hauska lukea jälkikäteen. Siis tähän hiivatin auto tai kärry, jolla me mennään, niin että mä vihaan tätä, tämä on ihan kauhia. Tämä on siis hyvä keksintö, mutta täällä on aivan mahdoton osua mihinkään. Sitten tuo kai taas niinku edes tuhoutunut, no niin, nyt se meni rikki. Koska siis tämä ei kyllä niinku, mä en tykkää tästä. En yhtään, no niin hyvä, nyt se tuhoutu. Täällä saa olla niinku oikeasti tarkka. Tää on niinku jotain 1000 tarkka ampumista, että sä oikeasti pystyt osumaan tällä. Tää on hyvin hämmentävä ja mä en tykkää siitä. Mutta joo, tuossa oli ehkä nyt nuo niinku pääpointit, josta mä tahoin videolla puhua. Mä laitan hetkeksi pauselle ja luetaan nyt lisää kommentteja, koska onhan niitä nyt aina kiva lukea. Tuohon valinnaisaine juttuun mä vastasinkin. Tuukka oli sanonut mulle seuraavasti. Harmi, ettei jaksa daily-uppausta, mutta ymmärrän kyllä. Ja joo, tosiaan mä nyt en oo daily-uploadaamista hetkeen tehnytkään, enkä tuu varmaan ihan vähän aikaa päivittäin lataamaankaan videota. Ja sitten Tuukka oli sanonut tämmösen hauskan, että me muuten sanottiin noita rahoja pienenä niitten arvolla, eli hopea on 10, kultakolikko 100, sininen kolikko 1000 ja violetti 10 000. Tuo on kyllä oikeasti niinku, mä tykkään tuosta. Hauska tapa, mä itse, siis kyllä mä aina pienenä niin kuin suunnilleen tiesin, minkä verran ne on, mutta en mä kyllä koskaan tolla tavalla, mä aina vaan sanoin, että violetti tai sininen kolikko. Sitten Jupe P.O. oli kysynyt, että mikä on sun lempimarja? Ja tuossa oli joku aikaleima, että en mä tiedä, olinko mä taas tunaroinut ja sanonut jotain kristallikallon valtakuntaa mun lempimarjaksi. Ei yhtään yllättäisi, mutta mä kävin katsomassa Googlesta, koska mä oletin, että tää on joku kompakysymys, niin vesimeloni on tieteellisesti luokiteltu marjaksi. Vesimeloni on mun lempparimarja. Antti Tanskanen oli kysynyt, että voitko olla keräämättä niin paljon rahaa, kun ei jaksa katsoa sitä. Ja joo, mä muuten otan pausilta pois, mä luen vielä kommentteja. Mutta niin, tuo on itse asiassa ihan ymmärrettävää, että niinku, se voi olla turhauttavaa. Mutta koska mä pelaan tämän pelin 100% läpi, niin mä tuun tarvittamaan aika paljon semmosia niinku ostettavia asioita, niin mun on pakko kerää sitä rahaa. Ja mä kerään sitä mieluummin nyt kuin sitten offscreenille, koska siellä se vasta niinku tuleekin turhauttamaan. Oho, aivan puhas vahinko, että mä osuin tuohon, mutta nyt se ei tietenkään tuhoutunut. Mestari Spitta oli kysynyt, että kuka on sun lemppari Harry Potter-hahmo? Mä olin vastannut tuohon kommenttiin, että en osaa sanoa, koska siitä on pitkä aika, kun mä oon viimeksi kattonut Harry Potter-elokuvia, tai niinku lukenut niitä kirjoja ylipäätänsäkään. Mä oon kyllä niinku lukenut ne joskus, mutta siitä on pitkä aika. Mutta ehkä mä sanoisin, että ihan perus Harry on ollut aina mun lemppari-hahmo. Ei mulla ole ollut ketään semmoista niinku yhtä ylitse muiden noissa Harry Potter-kirjoissa tai leppoissa. Mitäs muuta tänne on tullut? Noita etäkouluvinkkejä olikin jo. Ja tässä oli muuten tämän mä unohdin sanoa, että ei kannata puhua kavereiden kanssa Discordissa pelkästään, vaan kannattaa keskittyä oppitunnin sisältöön. Joo, se on totta. Mutta sitten se semmonen, niinku, toki se on totta, että jos siis vaan niinku, puhuu Discordissa eikä varsinaisesti niinku, opiskele, niin se ei kyllä edes auta mitään. Mutta sitten jos oikeasti opiskelee kavereiden kanssa siellä Discordissa, koska se on ihan mahdollista, se on oikeasti tosi hyvä oppimisalusta. Meillä itse asiassa tällä historian kurssilla, kun meillä sattuu olemaan etänä, niin meillä on siis semmonen, niinku, se kurssi suoritetaan periaatteessa niinku itse opiskeluna. Me kavereiden kanssa tehtiin Discord-serveri ja me ollaan siellä keskusteltu tuntien aikana ihan siis asiasta. Se on ollut kyllä tosi hyvä ratkaisu, on toiminut. Sitten Patrick Löfgren oli kysynyt, että olisiko 400 tilaajan spesiaaliksi Lego-pelit tierlista tai arvostelut jokaisesta Jones-leffasta. Ja no tierlistaa mä en kyllä, ne ei ole yhtään semmosia videoita, joita mä itse tekisin. Ja arvostelut jokaisesta Jones-leffasta, siinä olisi kyllä haastetta. Saattaa olla, että mä mahdollisesti teen, mutta en mä kyllä, tai siis mä voin tehdä jostain niinku jostain Jones-leffasta arvostelun, mutta en välttämättäkään tee tuosta niinku jokaisesta apua. Ja mä ehkä teen mieluummin peliarvosteluita. Ja joo, nyt tässä tuleekin tää kohta, että me mentiin tän
Mikähän, oliko tuo joku Mao, tuon kaverin nimi? Mä en muista tarkalleen. Mutta kuitenkin, me mentiin niinku sen omistamaan lentokoneeseen, ja sitten tuota sen johdosta. Tai siis niin, oikeassa elokuvassa se meni sillä tavalla, että me paettiin tuon Maon omistamalla, mä sanon tuota nyt Maoksi, siis sori jos mä sanon sen nimen väärin, mutta kuitenkin, me mentiin sen omistamalla lentokoneella, ja siinä oikeassa elokuvassahan ne oli niinku, siinä oli lentäjiä mukana, ja ne lentäjät oli määrätty ohjaamassa konepäin vuorta, kun nämä muut nukkuu, mutta tässä elokuvassa se nyt vaan hajos. Mutta joo, tuota, me ollaan hei päästy pois, ja sitten tämäkin on oikeasti hyvä. Tämähän on niinku ihan täysin yhtenäinen maailma, että jos me mennään tänne, niin me päästään takaisin tuonne aloituspaikkaan, vaikka ne oikeasti veti lentokoneella niinku hyvin pitkän matkan. Tässä ne nyt vaan samassa maailmassa, koska tämä on vähän tiivistetty tällä tavalla. Mutta joo, mäpä luen vielä vähän sen lisää kommentteja ennen kuin pistetään jakso pausille. Tai tähän, mikä on sun lempparikirja, oli kysynyt Pouki XD. Hobbit on ollut aina mun lempparikirja. Jonne Vallinen oli kysynyt, että mitä peliä oot halunnut pelaa pitkään, mutta ei ole ollut mahdollista. Tähän mä vastasin, että Mario... Onko se? On Mario and Luigi Bowser's Inside Story 3DSlle. Hyviä vinkkejä annoit etäopiskeluun, se on hyvä homma, ja joo, eiköhän siinä ollut aika pitkälle kaikki oleelliset kommentit. Tosiaan, jos en just sun kommenttiin vastannut videolla, niin mä vastan siihen sitten joka tapauksessa myös kommenttikentässä. Mutta joo, tuota, ei kai mulla enää muuta. Kiitti kovasti, että katsoit tämän videon ja tämän jakson Lego Indiana Jones 2 läpipeluuta. Jos piditte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys, laittakaa kanava tilaukseen, jos tykkäätte mun kanavan sisällöstä, ja jakakaa kaverille, jos luulette, että hekin saattaisivat olla kiinnostuneita. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta, tulevaisuuteen saakka. Mie olin Lauri, menhään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!